Mutta kuuletteko te jyrmyttä askeleet? Uusi nationalismi nousee Suomessakin, nousee myös muualla Euroopassa. Janne Zareff ihmettelee tätä uutta nationalismia. Nationalismi ja ironia taitavat olla aikamme isoimmat muoti-ilmiöt. Ja hyvinhän ne yhteen sopivat. Harvaan asiaan nimittäin sisältyy niin paljon ironiaa kuin kansallismielisyyteen. Sikäli kuin ymmärrän oikein, nationalistisuuden keskeisiä piirteitä on rakkaus ja kunnioitus omaa isänmaata kohtaan. Ja ironista on se, että juuri niitä on nationalistisiksi julistautuvista piireistä aika vaikea löytää. Vai mihin se rakkaus oikein kohdistuu? Se ei kohdistu lakeihin ja valtiojärjestelmään. Niitä kohtaan nationalistiset piirit tuntevat suoranaista halveksuntaa. Se ei kohdistu kansaan, sillä sen suuresta osasta sitä väärää mieltä olevasta halutaan sanoutua rajusti irti. Se ei kohdistu myöskään kulttuuri- eikä taide-elämään. Nehän ovat elitistisiä instituutioita, jotka ovat vieraantuneet siitä todellisesta kansasta. Ja tuskin se nyt pelkkään maa-alueeseenkaan kohdistuu. Mitä siis jää jäljelle? No, jäljelle jää nationalistin ikioma käsitys siitä, millainen Suomen pitäisi olla ja pyrkimys muuttaa Suomi juuri sellaiseksi. Ja tässä päästään taas siihen ironiaan. Kumpaa nationalisti nyt loppujen lopuksi rakastaa? Todellista Suomea vaiko omaa fantasiamaailmaansa? Nationalismista tulee tällä viikolla mieleen lähinnä Suomen sisu. Teidän kansanedustaja Olli Immonen, hän on nyt sen puheenjohtaja, ja siitä teidän yhteyksistäni Suomen sisuun, siis perussuomalaisten, on keskusteltu pitkin viikkoa. Nyt mä lainaan sulle Halla-ahon tekstiä. Hän sanoo tässä puheessaan, Jussi Halla-aho, että sisulla sen piirissä kasvaneiden poliitikkojen kautta on ollut tärkeä rooli perussuomalaisten kasvussa 0,5% puolueesta 20% puolueeksi. Jussi, onko Halla-aho oikeassa, että itse asiassa Suomen sisu on nostanut perussuomalaisia ihan merkittävästi? No on Suomen sisulaisilla tai Suomen sisuun kuuluvilla perussuomalaisilla varmaan oma merkityksensä, totta kai. Heitä on eduskunnassa muutama ja kunnanvaltuustossa kymmeniä ymmärtääkseni eri puolilla Suomea, mutta kuinka suuri rooli se on, en nyt ehkä sanoisi tärkeä, mutta kyllä heillä oma roolinsa on ollut. Miksi et ole itse Suomen sisun jäsen? Pitäisikö minulla? No mä ajattelin, että ei mä nyt ole sinua sinne työntämässä. Olisiko minä uskottavampi perussuomalaisen kansanedustaja, Suomen sisun jäsen? Pikemminkin ehkä minun silmissäni päinvastoin, mutta mikä on sinulle henkilökohtainen syy, että olet hakenut jäsenyyttä? En ole kokenut tarvetta liittyä Suomen sisuun. Onko mitään tärkeämpää kriteeriä? No voi olla, että se on ehkä mulla on enemmän yleispoliittinen suuntautuminen, että minun toiminnan tarpeeni tyydyttää kyllä perussuomalainen puolue. Ja kyllä suomalaisuuden liittoon kuuluu, olen kuullut 80-luvun lopulta alkaen vuodesta 96 ollut hallituksessa, että eiköhän se minun yhdistystoiminta tarpeeni tyydytä. No kysytään näin, kun Timo Soini vertaa maamiesseuraan ja metsästysseuraan Suomen sisua, niin mitäs Haaviston Pekka ajattelee tästä? Se on ihan maamiesseuraja, kun on sellainen metsästysseura. Tietysti ymmärsin, että siinä johtotehtävissä on ollut henkilöitä, joilla on ollut hyvin kovia mielipiteitä ja jopa rasistisia mielipiteitä ainakin aikaisemmin, että kyllähän siinä ei se ihan maanmiesseura hommaa tietysti sillä tavalla ole, mutta ehkä enemmän olen vähän huolissani siitä, että täällä tämä nationalismia tai isänmaallisuutta varataan joillekin, ja olen huomannut, että esimerkiksi jotkut tällä tavalla ajattelevat ihmistä, ajattelee, että Ahvenanmaa nyt on ihan, että antaa mennä Ruotsille vaan, ja minä olen sen verran isänmaallinen, että minusta se Ahvenanmaa pitää osana Suomea ja osana monikulttuurista Suomea tai ruotsinkielistä Suomea. Et minusta on hyvin tärkeää, että ne ihmiset, jotka ajattelevat isänmaallisuudesta toisin, niin tuovat nämä näkökulmansa esiin. Itse asiassa Englannissa silloin, kun oli tämä jalkapallohuligaanivaihe, niin jalkapallohuligaanit koettivat niin kuin monopolisoida itselle Englannin lippua. Ja sitten tuli tämä vastareaktio, että hei, että ei se teille kuulu, ei se huligaanille kuulu, vaan se kuuluu koko maalle. Ja nämä on minusta tärkeitä, että me symbolisesti pidetään tämä
maa ja isänmaallisuus kaikkien isänmaallisuutta. Se on tuommoista mielenkiintoinen näkökulma, jonka toit esiin, ja jollain tavalla minä niin kuin itse sinun niin kuin pitkää uraasi seuranneena olen ajatellut, että tämä on jonkinlainen punainen lanka ollut siinä, mitä sä oot tehnyt, lähtien siitä, että nuoruudessa perustit Suomi-lehden, nimenomaan Suomi-lehden, joka oli selvästi niin kuin halu ottaa tämä suomalaisuus niin kuin uudella tavalla haltuun. Ymmärränkö oikein? Kyllä näin oli, ja meitä sitä julkaisti Perusta ry, ja nyt mä huomasin, että Perusta on jo muussa käytössä. Se on perussuomalaisten think tankina, niin, että näin nämä ajatukset kiertää, mutta tämä on niin. Idea juuri se, että hetkinen, että jos joku sanoo, että Suomi, niin että on se meidänkin Suomi. Mutta kysyn sinulta, että onko se metsästysseura tai maamiesseura tuo Suomen sisu? No en tiedä minkälaisia metsästysseuroja Suomessa sitten mahtaa olla, mutta siis jos nyt katsotaan, että Suomen sisun taustoja, niin kyllähän siellä on aika niin kuin voimakkaasti rasistisia ja ehkä äärioikeistolaisia, tai ainakin sanotaan, että kansallispopulistisia porukoita. Siellä on, he on itsekin sanoneet, että mukana on ollut myös kansallissosialisteja, ja heitä ei ole suljettu pois. Eli tavallaan tämä lähtökohta on ollut tällainen, ja mihin se sitten on tällä hetkellä tullut, en tiedä. Perussuomalaisten sisällä moni muukin asia on muuttunut, ja totta kai niin kuin asiat menee eteenpäin, ja nyt uusi puheenjohtaja on sanonut, että asiat ajatellaan uusiksi. Ja toivotaan niin, että mun mielestä niin kuin Suomen sisua, niin kuin kaikkia muitakin, pitää arvioida tekojen perusteella. Nimenomaan tekojen perusteella arvioidaan, ja hyvä niin, mutta kun tuo Jussi Halla-aho eilen A-talkissa totesi, ja myös Olli Immonen, että tämä media on jollain tavalla käyttänyt ensinnäkin Suomen sisua lyömäaseena perussuomalaisia vastaan, ja muutenkin media on niin perussuomalaisvastainen, niin Jussi, onko Suomen sisu jonkinlainen ase median kädessä, ja että media rankaisee teitä harvassa päivää? No kyllä Suomen sisua on varmaan käytetty lyömäaseena perussuomalaisia vastaan. Ottaa huomioon varsinkin sen, että Suomen sisulla ei ole juurikaan ollut viime vuosina minkäänlaista toimintaa. Saa nyt nähdä, mitä uusi puheenjohtaja Olli Immonen sitten saa aikaan, mutta kyllä kyseessä on pitkälti median muodostama kupla. Olenko minä muuten lyönyt tässä lähetyksessä perussuomalaisia? Jos olet, niin ollaan varmaan ansaittu. Tästä Suomen sisusta, niin ehkä siitä olin huolissani, että kukaan ei voi monopolisoida myöskään sisua. Että se kuuluu meille kaikille suomalaisille, ja se kuuluu, kun on puhuttu, että saunasisu ja Sibelius on meidän tavaramerkkejä, niin minusta jatkossakin pitää ajatella näin, että myöskin tämä elementti, joka nyt sattuu olemaan tämän yhdistyksen nimessä, niin kuuluu meille kaikille. Kysyn sinulta myös saman kysymyksen, saisiko tähän loppuun. Onko tuota media sinun mielestäsi yhtään liioitellut tätä Suomen sisua ja perussuomalaisten välistä yhteyttä? En tiedä, onko liioitellut. Täytyy ottaa huomioon tietysti se, että tällainen oikeistopopulismi, kansallispopulismi on Euroopan historian takia niin jumalattoman tulenarka ja räjähdysarka asia ja herkkä asia kaikkialle Euroopassa. Ehkä joissain muissa maissa vielä herkempi asia kuin Suomessa. Ja sen takia niin kuin tältä aateperinnöltä ponnistavia poliittisia voimia arvioidaan aika ankarasti juuri sen historian kautta. Ja niiden täytyy niin kuin katsoa, että missä ne seisoo, koska historia on mitä on. Historian tuomio tulee olemaan julma, mutta toisaalta Fidel Castro sanoi, että historia on minut vapauttava. Minä kiitän teitä tästä keskustelusta.